nyt tää niinku tämän talouden kaikista pitkäaikaisin projekti työn alla tällä hetkellä. 75 Plymouth Dusteri, mikä on ollut Janilla nyt noin 10 vuotta ja sillä on ehkä ajettu 1000 kilometriä sen koko aikana. Slantti kutosen tilalle heitettiin tämmönen 360 kone, mikä on Janin aikana nyt 4. kertaa auki. Siellä on ottanut vähän venttiilit mäntiin kiinni sun muuta ja sitten on laitettu vähän uutta mäntää ja sitten kun ollaan laitettu uudet männät, niin sitten se ei olekaan enää ollut tasapainossa, niin nyt se on vielä kampiakseli kiilotettu ja tasapainotettu uudestaan ja nyt sen pitäisi olla aika precise. Niin ruvetaan katselemaan, että minkälaiset välykset siellä on tällä hetkellä ja että vältyttäisiin sitten tuommoiselta laakerikatastrofilta. Tiedätkö mikä on hyvä, kun täällä ei ole ajettu paljon? No. Niin ei ole saatana karstaa missään. Ei tarvi niinku sen kanssa tapella. Jos mä niinku valmistaja on paketoinut nää oikein, niin nää nyt pitäisi mennä silleen, että pienin on täällä, eli se tulee sinne niinku vetolevyn puolelle ja siitä sitten vaan niinku isommaksi eteenpäin ja no. Sitten putsotaan. Tää mä tein nyt viimeksi. Keskitys Holkki. Ui! Silikon. Tänne vähän silikon. Nyt kaikki levii. Tähän kun tätä kun puristaa, kun tähän on vaan tämmöstä kumia, niin tähän levii. Hups. Hellemmät otteet. Sitten tämä tuonne. Sitten voidaan laittaa tää paikalle. Siitä vaan. Siitä vaan. Ei kyllä mene. Asettuuko se vasta nyt siihen perälle? Mitä vittu tää pyörii ihan helvetisti tässä? Onko sillä väliä? Pois. Turalleen tää nyt menee. Kui? No kato, se meni toi vitu... Tämä nyt tonne vitu laakerin sisään, hei. No just. Meni ihan tosi noppiin tää. Niin hyvä alku tälle koko vitun projektille, että eka kun koitetaan laittaa niitä nokkaukselle laakereita, niin eka jo menee niinku piloille. Oltiin, no me voidaan kuitenkin mitata ne välykset siitä kampiakselista ja kiertokangista, niin sitten tuli tuo runkolaakeriongelma. Siellä on reikä. Siinä. Se niinku uusissa osissa. Joko siis siinä oli jotain siinä nokkauksen laakerissa, että se ei vaan niinku sopinut sinne ja se sitten niinku antoi periksi, en tiedä. Vittu. Huono merkkiä vaan kai. No niin. Kuinka te siinä käy, kun ottaa rokka-auto halvinta? No vittu. Jenkkilaatu. Jenkkilaatu, niin kyllä ne sanoo, että ne on Amerikassa tehty, mutta aika huonoa Amerikan laatua sanoisin, jos tuommoista tulee, mutta nyt tilataan sitten uudet nokka-akselilaakerit ja uudet kiertokangelaakerit. Ei, kiertokangen, ne on maalit. Ne on maalit. Mutta on sitten harrastamisen ihanuutta. Oh my god. Ei kyllä nyt ei, tää ei anna. Vittu järki menee. Koska täällä on kaksi reikää, mä tunnen sen mun sormella. Koska sittenhän kun tää moottori kääntää toistepäin, niin noi ei näy noi öljykanavat niinku, kun ne on tuolla yläpuolella, niin me merkataan ne etukäteen, että missä ne on, niin sitten niitä ei tarvii etsiä ja pohtia, että osuuko ne öljyreijät kohdalleen. No mä voin merkata täältä, kun mä näen tuon. Joo, rasvaa. Siihen hitsaantuu. Arvaa miltä tämä haisee. No? Teholta. Kuinka paljon nostoa? On nostoa. En muista ulkoa. Ette muista? En mä muista ulkoa. Joku 500 jotain. On. Kilinkoling. Jep. Ihan just siellä. Noin. Oho. Pyörii vielä.
Siitä on niin kauan, niin mä en muista enää, missä ne kaikki tarvikkeet on. Mä en tiedä, löydät sä sieltä kaauksesta muutenkaan, mitä siellä on herra ihan itse organisoinut. Ja sinä oot tullut. Ja joku jo voisi helpottaa sitä asentanut vaikka ton valon tohon. Ja helpottaisi, jos joku... Tähän kun laittais. Siinä se olisi... Mitäs nyt tapahtuu? Mitäs nyt tapahtuu? Niin. Hyvä V8 tulille. Siis mä nyt selitän mitä me tehdään tässä, koska siis mä en saa tosta yhdestä mitään irti, mä koitan kysyä siltä, että kertois, niin mä kerron nyt. Eli siis tää Cambiaxille on käynyt kiilotettavana. Ja nyt me mitataan, että siellä on oikeat välykset. Koneesta mä oon kyllä kertonut mikä sinne pitäisi laittaa, mutta just to be sure. Tosta puuttuu muuten laake. Jeesus. Joo, voi vetää punarajalle asti. Voi vetää punarajalle. No niin, lähti Picasso. Olisiko tää ollut vähän niinku sun homma? Ois. Mä vaan vein tän työn sulta. Onko se työttömänä nyt? On. Semmoinen kysymys, että mitataanko me noita laaketeita? Mitataan. Mä mietin, että miksi mä laitoin sit mäskiä siihen vielä. Tuli vaan nyt tässä mieleen vasta kun laitoin, että mä kannattais mitata tosiaan. Pyyhkäsepä pois. Ja mun mielestä ihan paskasti tehty, ihan hyvä, että... Kato nyt. Oi, kato ihan itse. Supporttaan sua. Niin varmaan. Vedä lapaa. Mitä? Mitä? Mikä toi on? Tämmönen siisti patalappu. Sä oot pissy varmaan selkäs viimeksi tuolla. Mä aloitan tän keissin aina sillä, että laittaa kaikki pukit sinne kiinni laakereineen ja sitten katsoo, että se edes pyörii. Se on niin ihan hyvä lähtökohta, että se pyörisi edes. Ja sitten kun ne kaikki on kiinni, sit se on jotenkin istuutunut sinne kunnolla paikalleen, niin sitten vasta ruvetaan mittaa niitä laakereita, että se varmasti on niinku kaikessa kiinni siellä. Joo, tuo on hyvä aina merkata noista anssilla tonne lohkoon ja sitten tohon pukkiin, että kummin päin se tulee tänne. Mun pitää näyttää. Oottakaa. Ajan nyt yhtäkkiä hommat, mutta siis tässä on mopari, niin tässä on Jani ite merkannut, siis onhan täällä numeroitu nämä, mitkä menee mihinkin. Mutta sitten tässä on Fordi esimerkkinä, niin ne on numeroinut ja merkannut sen, että miten päin ne tulee, että mihin suuntaan, eli nuoli on aina niin kuin silleen jakopäähän päin. Niin eipä tarvii sitten puntaroida, että meneekö se oikein vai väärin. Vain Fordi-miehille. Ai jaa. No. Joo, ei pysty. Miksi se menee sinne? Sitä on vähän niinku houkutella sinne. Kyllä se menee. Oi johoho! Melkein nokit väliin. Johoho. Johoho. Vähän se joutuu houkuttelemaan. Mitä? Voitko toimia? Mä oon vaan ootellut koko päivän. Mä oon ootellut. Voi olla, että se on jo muutama kerran nyt avattu tässä elämänsä aikana. Monesko kerrotaan sulle, kun sä otat noin veke? En mä itse asiassa alakertaa kuin kahdesti porkan. Kahdesti vaan? Onks tää nyt toka kerta vasta? Mun mielestä tää on toka. Niin, mä ajattelin, että sä oot kuitenkin varmaan 2000kin osaa ajanut tällä, niin sä oot tosta toka kerran avaa tää alakerran. 114. No. Voisiko vähän irvistä, että näyttää, ettei se olisi niinku kovastikin. Noniin. Tossa on minä kiristämässä. Niin on. Älä laita niin kireä. No vittu, mä vaan irvistä. Nyt et joudu toistaa tämän prosessin kuin vaan muutaman kerran. Niin on. Nyt kun se koko kampiakseli on kireä, niin sä voit periaatteessa lähteä ihan vain järjestyksessä. Täältä toi. Joo, tämmöstä nauhaa siis.
Jos kukaan ei ole ikinä kattonut välyksiä, niin katsotaan tämmöisellä pienellä nauhalla, mikä sitten leviää sinne. Mä joudun laittamaan tätä, koska Jani ei sen kirurgin käsillä saa sitä tonne keskelle. Ei kyllä, ei mene millään. Mä just saan näästä. Ei kun ees taas. Niin no. Ees taas. Siis kiertokaanit on inhottavimmat ottaa kyllä. Toi on vielä ihan fine. 002. Noin. Nyt on.